tulevaisuudessa ei ole mitenkään järkevää ajatella, että on niin kuin yrittäjiä ja palkansaajia ja työttömiä, vaan näiden lisäksi on kaikenlaisia projektinomadeja ja eläkeläisfreelancereita ja erilaisissa välitiloissa olevia. Eli se ikään kuin monipuolistuu se, että mitä kaikkea työllä tarkoitetaan ja mistä kaikista ikään kuin lähteistä toimeentulo voi tulla. On hyvä tietää nämä niin kuin suuret megatrendit, jotka sitä muuttaa. Just tämä teknologian kehitys on yksi. Toisaalta myös siellä on ikääntyvä väestö takana. Myös tämä, että niin kuin ollaan globaalissa taloudessa, että Suomi ei ole ikään kuin eristynyt muusta maailmasta. Ja sitten, että maailma muuttuu, on ilmastonmuutosta, on tietyllä tavalla vähän tällaista niin kuin demokratian uudistamista käynnissä. Sen takia tästä työn muutoksesta puhutaan niin paljon tällä hetkellä. Että mitenkä me vastataan ikään kuin semmoiseen teknologian mahdollisesti tuomaan aika suureenkin muutokseen. Ja tietenkin tämä niin kuin saattaa tuntua suhteellisen niin kuin pelottavaltakin muutokselta, että apua, että niin kuin viekö nyt sitten koneet kaikki niin kuin työtehtävät. Niin se riippuu aika paljon sitten meistä, että millä tavalla me ikään kuin pystytään muovaamaan meidän työtä uudestaan. Se on se mun ajatus tai utopia tässä kaikessa, että ihmiset vois löytää niitä omia tekemisen tapoja, että täällä voisi syttyä kipinä tai innostus johonkin. Sen takia me järjestetään esimerkiksi työpajoja vaikka robotiikasta tai koodaamisesta hyvin matalalla kynnyksellä, että kun kaikki nämä meidän palvelut on semmoisia, että kuka vaan voi osallistua, ne on ilmaisia tai lähes ilmaisia, että otetaan korkeintaan pieni materiaalimaksu, niin sinne on niin helppo tulla ja löytää jotain uutta tekemistä. Aika monessa tällaista työn tulevaisuutta koskevassa raportissa ajatellaan, että se toimeentulo tulevaisuudessa saattaa tulla hyvinkin niin kuin useasta eri purosta. Eli joko sä teet niin kuin useita eri työtehtävää samaan aikaan, mahdollisesti on niin kuin eri yrityksissä, erilaisissa verkostoissa töissä, mutta voi olla myös, että tulee vaikka tällaista niin kuin asunnon vuokrauksesta tai joidenkin resurssien jaosta, tällaisesta saattaa tulla myös toimeentuloa. Ja aika vahvasti tähän sisältyy myös tällainen niin kuin ajatus jonkinnäköisestä perustulosta tai tällaista kansalaispalkasta. Mutta meillä on esimerkiksi mesanaattijoukkorahoitusalustalla on vaikka jotain toimittajia, joilla on joku työpaikka jossain ja sitten siinä varmaan ottaa aina vähän lomaa ja sitten taas tekee joukkorahoitukselle jotain kirjoja, mitä ne haluaa tehdä. No, joukkorahoitus ehkä mahdollistaa myös sellaisen, että kun on joku vapaamuotoinen ryhmä tai joku yksi tyyppi saa jonkun idean, niin sitten se voi saada joukkorahoituksen rahoituksen siihen aika nopeasti, aika helposti, kun sitten taas niin kuin perinteisempiä teitä menemällä asiat on vähän niin kuin hitaampia. Joo, Space Nation, me tuodaan avaruus lähelle kaikkia kuluttajia, tavallisia tallaajia niin sanotusti. Ja meidän yksi pääohjelma on Space Nation astronauttiohjelma, missä kuka tahansa maailmassa, sinä, minä ja muut, niin on mahdollista päästä avaruuteen ensin harjoittelemalla meidän mobiiliapilla Space Nation Navigatorilla ja sen jälkeen valitaan parhaat kandidaatit sen kautta niin NASAn astronauttikouluttajien kanssa treenaamaan vähän lisää ja vähintään yksi lentää per vuosi sitten avaruuteen. Jack Schmidt having a few problems. Me useasti puhutaan ehkä siitä työn tulevaisuudesta, ikään kuin se olisi joku asia, joka nyt sitten kukaan vaan ei ikään kuin halua nyt sitten paljastaa tarkasti, että mikä se on, mutta siis niin kuin totuus on, että ei kukaan tiedä tarkkaan, että mitä se tulee olemaan, mutta se niin kuin tarkoittaa sitä, että me voidaan just niin kuin vaikuttaa siihen, että mitä se tulee sitten olemaan. Ja sen, mutta jotta me voidaan vaikuttaa, niin meidän täytyy ensin kuvitella, että mitä kaikkea se voisi olla se toivottava tulevaisuus myös työn kannalta. Ja siinä mielessä just on oleellista, että pohditaan, että mitä kaikkea se, niin kuin, minkälaisia töitä tulevaisuudessa voisi olla. Ja niitä voi pohtia esimerkiksi ajattelemalla sitä, että mitä meidän loppujen lopuksi tarttisi niin kuin, ratkaista, minkälaisia tarpeita tulevaisuuden ihmisillä vaikka on. Jos nyt katsoo maailmaa, niin ei meiltä niin kuin työ lopu.
Meillä on paljon ongelmia, viheliäisiä ongelmia, haasteita. No, tällä hetkellä puhutaan paljon just siitä, että mitä tällainen niin digitalisaatio, eli se, että meillä on tätä automaattista tietojen käsittelyä, ja mistä useasti tekoälynä puhutaan. Ja sitten meillä on tällaisia niin digitaalisia alustoja, ja sitten meillä on tämmöinen niin verkosto, jonka kautta voidaan ikään kuin toimia joukkona. Hei kaikki! Minä olen kiinalainen, ääninäyttelijä Fever Pavelusa. Voi tilata minulta 5 dollarilta videon. Nauhoitan videon maassa kotistudiossa, eli saada videon 2 päivässä ja korkealaatuisena. Muista katsoa mutkin, mitä nuorisotuntakin tulisi tietää videot. Niin tämä on niinku ehkä semmoinen yksi keskeinen teknologinen uudistus. Se nähdään jo tällä hetkellä, mitä se saattaa tarkoittaa. Eli just tällainen niinku saattaa toisaalta tarkoittaa tätä alustatyötä, oli se sitten ihan tällaista niin sanottua mikrotyötä, eli tällaisia pieniä hanttihommia niin kuin alustojen kautta, tai sitten tällaista niin kuin asiantuntijaverkostoja. Kaikki tällaisia, ja sitten toki niin kuin eniten meillä nyt tosiaan varmaan niin kuin esikoislevyjä, mitä tehdään. Se on yksittäinen suuri kategoria meillä. Mutta sitten se antaa myös jotenkin niinku mahdollisuuden tuotteistaa asioita, joita ennen ei ole tuotteistettu, mutta niinku hyvällä tavalla. Et vaikka nyt joku kuvataide, että jotenkin niinku asioihin, joihin ennen ei voinut kerätä rahaa, niin nyt voi kerätä rahaa. Kiertotalous on yksi semmoinen, minkä ympärille varmasti syntyy aika paljon erilaisia, tai on syntynyt jo yrityksiä ja erilaisia tehtäviä. Et ehkä yleisesti voisi sanoa, että sellaiset ammatit, missä sä oot ihmisten kanssa tekemisissä, niin ne tulee korostumaan. Yleinen niin kuin tietotaito siitä, että miten tietojärjestelmä toimii, eli ei tee välttämättä semmoisia olettamuksia, että koska kone kuitenkin on sinällään vähän tämmöinen niin kuin tyhmä vekotin, mikä tekee vaan mitä ihminen on käskenyt sen tekee. Ja sitten tietenkin tämmöinen yleinen ongelmanratkaisukyky on tarpeen, että jos joku asia tulee ongelmaksi, niin ei laita tästä sormea suuhun, vaan mennään Googleen sen sormen kanssa. No paljon siis kysytään myös sitä, että mitä pitäisi tulevaisuudessa osata. Siihenkään ei ole sellaista selkeää vastausta, korostuu sellaiset, mitä kutsutaan vähän niin kuin metataidoiksi, eli se, että oppii oppimaan, osaa hallita omaa elämäänsä, omaa aikaansa, tietää, että mitenkä voi ikään kuin kehittää itseänsä. Ehkä ajattelee oppimista myös laajemmin kuin että se tapahtuisi vain koulussa, vaan että miten siinä niin kuin työssä opitaan, miten harrastuksissa opitaan, miten kaveripiirin keskusteluissa voi oppia, miten sitä, että pysähtyy hetkeksi pohtimaan, että mitäs just tuli tehtyä, niin mitä kaikkea siitä, tällaisista voi oppia. No siis Oodin koko kakkoskerros on semmoinen luovaan tekemiseen tarkoitettu tila, jossa pääsee toteuttamaan erilaisia omia projekteja ja tekemään oppimista. Mutta sen lisäksi mun mielestä kaikki nämä taidot, mitä meillä pääsee kokeilemaan, harjoittelemaan ihan lapsesta asti ja nuoret omatoimisesti ja ohjaajien kanssa, niin ne tukee semmoista niinku, niitä taitoja, mitä siinä työelämässä tarvitaan. Et luovuutta, tommoista niinku, ongelmanratkaisukykyä ja erilaisia tällaisia niinku, projektin hallintakykyjä, että sä saat ihan alusta loppuun asti toteuttaa oman kiinnostavan projektin, niin se on semmoinen oppi, mitä oikeastaan muualta ei voi saada kuin tällaisesta luovasta tekemisestä. Yksi sellainen kiinnostava niin kuin taito, mikä on myös viime aikoina korostunut, on se, että kun me ollaan tällaisen niin kuin tietotulvan äärellä helposti ja koetaan myös huonoa oloa sen takia, että on niin kuin someaddiktiota, on nettiriippuvaisuutta ja muuta, ja meidän aivot ei ikään kuin saa aikaa levätä, niin voi olla, että tällainen niin kuin tylsyys on tulevaisuudessa merkittävä taito. Se, että sä pystyt niin kuin olemaan niin kuin tekemättä mitään. Tylsistyy innolla.